Tässä näette mun pikkusiskon Masain ja tuolla onkin sitten Manki ja tällä kertaa olisi tarkoitus ottaa tästä Mankista moottori ja iskeä se tonne Masaihin. Tässä on siis tää meidän mökkimompo Chingchen Manki ja siinä on tommonen 50cc moottori ja koska tällä mopolla ei kaupungilla ajella tai kylillä ajella, niin ihan yhtä hyvin sen voi laittaa 125 moottori, eli sitten ainakin keuliin ja niin edespäin. Täytyisi tästä siis ruuvata nyt ensitekijöksi toi moottori irti, vähän putsata sitä, ottaa Masasta kone irti, iskeä tää sinne ja sen jälkeen pitäisi olla vetoja. Taustalla näette muuten Suzuki PV on aika herkku mopo, mutta tänään keskitytään näihin nelitahtisiin mopomoottoreihin. Eli pidemmittä puhetta, mä alan Mankia purkamaan, mun täytyy ottaa sitä vähän kaikkea ylimääräistä pois. Johtoa, letkuu, kaikenlaista putkia irti, ketjut irti, sen jälkeen sieltä tipahtaa vaan kone. Eli lähdetään sillä liikkeelle. Tadaa, kierrosaika on 12 minuuttia ja 30 sekuntia, kun repäsin tuolta Mankista moottorin sekä sähköt irti. Varmaankin huomaatte, että mulla on täällä työkalut aivan levällään, koska halusin nyt kokeilla, että kuinka nopeasti sen sieltä irti saa. Ja Manki on nyt itsessään tällaisessa kunnossa, eli on se vähän ehkä rujo nyt, mutta no, siitä on hyvä aloitella sitten kesällä projektia. Tässä on siis tämä 50cc moottori, se täytyisi nyt ainakin vielä puhdistella ennen kuin se voi asentaa ja täytyy nyt ainakin toi vaihdepolin vaihtaa ja sitten täytyy tuolta ottaa vielä toi pohjasta irti tää systeemi, kun mä luulen, että tota ei nyt Masaihin kannata laittaa, mutta tota, joo, se on nyt siinä yhdessä paketissa. Seuraavaksi on luvassa astettaa isompi projekti, eli täytyy Masaista nyt sitten ottaa moottori irti, eli täytyy kaikennäköistä sitä ympäriltä purkaa. Harmi se on, kun mä sen just kasasin aika huolellisestikin, mutta mä tiesin kyllä koko ajan, että se moottori on sinne vaihdettava. Sekuntikellon näytöllä vilkkuu luku 18.07, eli se on se aika, mikä meni tämän Masain moottorin irrottamiseen. Ei ole nyt mikään ihan huono aika, kun miettii, että tässä täytyy kuitenkin irrottaa ensin tuolta noin muovit ja osa oli vähän ehkä enemmän. Siinä on tosiaan nyt tämä Masain runko, hyvältä näyttää ja sinne pitääkin alkaa pidemmittä puhetta oikeastaan uutta moottoria suunnittelemaan jo paikalleen.